Guys, we just rushed him with speed boost, okay? Mä en usko tähän strategiaan. Pissaa vai speed boosti? I'm pushing it as hard as I can. Oh, skid. And then just go and swing it on. 12 vai 20? 12. 9, 8. Oh, my penis is so wet! Oh, mä tunnen sen mukaan. Pant, ladies. Oh, let's go. Kato, mä yritin... Oo, ime munaa! Okei, nyt tulee. Nyt tulee se temppu. Tää on se, mitä te ootte kaikki odottanut. Oo, ime munaa, vitu nekru! Vittu, helvetti! Saatana! Ei. Mä oon heikko. Rai. Älä vittu lii! Anteeks. That was nasty. Me kattoo router-settingejä ja korjaa ongelma. No mä vähän katon sillä ekarkella. Ekarkella. Ekarra. Jaa. Silloin kun minä roistan, se on hyvin, mutta sitten sitä roistan, niin se ei oo hyvin. Tää näyttää tulee tosi vulgaaristi. Eikä sä... se... Oh my god! Oh fuck! Tuu Reaperi sniikkailee meidän perseessä. Please, mä huono. Näytä sille. Nice. Get him. Get his ass. Oh yeah! Se oli gameplay. Oh, mitä vittu! That's really funny. Se on Doom Handy. Ei oo hauskaa, tapat se. Monkey disk. Se pressattiin. Jordanana. Oh no. Missä ei oo super? Okei, tällä kertaa tuo. Tällä kertaa, they have no idea. Ne kävelee ohi. Mä shatteran kaikki. Te tapatte ne, koska mä en pysty. Ja me voitetaan. Right. Joo, yeah, siinä se Reinhard. Joo. Yeah. No, we're waiting for the whole team. Got the whole squad laughing! Ha! Oh my god! Got the whole squad laughing! Oh my goodness. That was nasty. Oh my god. Oh my god, this dude is drinking up a storm. Vittu, älä nauta. Jesus though. The glug glug on this motherfucker. Mennään trickshotteja. Oh, ui ui ui! Missä et tuu pokettaa mua? Reittori. Nice boobies. Älä me voita, älä me! Hoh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 
Right.
What is this dragon? Ai jes, se luuli, et me tarvittais apua, kun se ei osaa. Okei. Okay. Oh, insane big brain. Kuka ei odottanut. You know what? Ei sitten pitää vaikella. Yeah. Oi. Oh man, you know what's coming, buddy. Oi. Nano Tracer. I'm actually kind of scared. Oi, the boss. Fucking put down like a family dog, Jesus. Mennään sit. Mennään, paina. Oi, no muuttaako? Sombra tappaa saada. Ei toi osu muhun! Mä vihaan Raini pinni. No mikä vittu! Oh my god! Anteeks! Nice. Hei. Mä oon ihan tälleen. Pornoa! No. Nyt oli possu ääni. Nyt oli röhrö. I'm cracked. I'm going gremlin mode with. Aha. Oi, me munaa! Oh, hieno ulti, Genji! What do you mean, me slice out ohi? Mulla on blade jo nyt. Yeah, that's a 3k. Make that a 4. Wrecked! Oh my god! Actual sex. I saw that shit a mile away, man. Oh, harmittais! Usi jo lennä. No way! Oh yeah! Alright, easy. Yeah. Oh yeah! I am fire! Ville Heikkilä. Oh yeah! Oh, määrätty varas Genji. Oh my god. Noi voi, harmillinen juttu! Oh, mä vittu am... Annoin... Mikä tää sana on? Lusiolle annoin herkutin, just missä se päävit. Annoit herkutin? Niin, ihan sun... Joo. Mä en sen niinku herkutin, yeah. Niinku... No, joku kone, joka muuttaa kaikesta ruuasta herkullista. Ei oo hieno herkutin! No okei, nyt mä kyllä... The Delicioner. Ei harmittaa! Vittu tää sairas hahmo oikeesti. Oh my god, mä kutitin ton pyllyy. Okay. Täällä on hoki, mua pelottaa. Ei pelota. Miten se tappuu mut?
on oikeesti hyvä peli se uusi expansion. Ei se varmaan. Niin. Yeah. No mut sitä mä vähän pelkään kyllä, että apua. Pelkää. Moira. I can Moira. Ai. Tän sä ette, miksi sä oot omituinen, Jekku? Mitä? Kohta me unos. Älä! Tuu shattera sen. Mä oon huono. Mä koitan. Ei. Mä epäin. Se on se... Ei oo huutti oikee! Nyt tällä lähde. Oh my fucking god! Mä sanoin! Mä just sanoin!